Joo. Siinä mulla nahan käsittely tossa vähän kesken. Pestiin toi yksi remmi tossa, se oli vähän huonomman näköinen tommosella nahkapesuaineella ja pistetään se nyt tohon kuivaamaan. Joo, tämmösiä on tullut hankittu. Mulla on tuolla lyhyt videoilla ollutkin nyt vähän näistä tommosia 1942 kruunun kuvalla tossa ja tämmösiä ollut joskus sotilaskäytössä, tämmösiä hienoja reppuja. Entisöin niitä vähän ja muutama muukin tuolla, mitkä sitten aion pitää varaosina tai myydä, jos joku ostaa. Mut joo, noista sit lisää myöhemmin. Joo, tänään taas kuivataan tossa vähän kuivalihaa. Tai siis ei kuivalihaa, vaan toisenlaisista tuotteista tulee kohta ovelle. Kuivataan vähän banaania, pensasmustikkaa, sitten mansikkaa, sitten pattuja. Kuivataan näitä ja katsotaan mitä tulee niin Mut ei mitään, lähdetään kuivailemaan. Saadaan sitten eräreissuille puuran joukkoa tai muuten vaan sitten naposteltavaksi. Nam. Tervetuloa katsomaan mun eräjuttuja ja kuivauksia ja ruoan laittoa. Yleensä täällä nykyisin tällä kanavalla niin mä päätin nyt silleen sitten, että nämä asiat kumminkin mulla on silleen suht okosti halussa. Nämä eräjutut ja kiinnostus siihen vielä enemmän kuin tuohon ruoanlaittoon, niin mieluummin sit kuvan näitä asioita reissuilta, telttailuilta ja sitten metsässä tuun sitten kuvaamaan noita myös ruokavideoita. Ei mitään, lähdetään kuivaamaan. Hienon näköinen kuvissa. Kato. Kato. Tällaista torta. Skyline is fractured. The cold wind now answers. Steel skeletons glimmer. A lone siren shimmers. Distant thunder. No niin. Siinä nyt olisi raaka-aineet tohon. Hienosti toi sade rapisee tuolla taustalla. Siinä olisi nyt raaka-aineita: banaania, omenaa, mansikkaa, pensasmustikkaa ja vattuja. Eli vadelmia. Lähdetäs duunaan. Tästä sitä sitten. Niin en tiedä nyt sitten tänään tunnu onnistuvan taas yhtään mikään. Akut loppuu, videoottaminen epäonnistuu ja kaikki, niin tuolla mulla on nyt tossa 70 toi kuivaus, niin täytyy vähän kohta katsoa onkohan toi 70 oikea astemäärä. Tai hekistetään. Joo, kysyi tekoälyltä tuossa matkan varrella, niin pistetään se tohon 50 ja 60 väliin. 55. 50 astetta siinä oli, että sanoit 8-9 tuntia. Jep.
Jatketaan. Nyt pitäisi toimia. Toivottavasti toimii. Joku ongelma oli jatkuvasti. Niin nyt taas menee tälleen. Päällimmäinen alas. Eikö? Niin päällimmäinen alas. Joo. Ei vittu. No pistetään nyt meni joku ajatus katkos. Niin tossa. Nyt pistetään tuo. Peepeli. Nyt on vaikeeta. Tolleen päin. Nytpä meni itsekin sekaisin. Tekin noin. Ja se nyt en tiedä. Esimerkiksi nyt seuraava menee tonne. Toi menee tonne. Toi menee. Joo. Jotenkin silleen kumminkin. Vitsi mitä sekoilua tänään. Joo. Näin se tehdään. Niin nyt se pitäisi sit mennä silleen, että päällimmäinen menee tohon. Eiks tän niinku pitäis tavallaan nyt sit niinku nyt nousta vaan niinku näin? Mun mielestä se pitäis niinku, kun päällimmäinen menee nyt tonne. Ja sit seuraavaksi pistetään tää päällimmäinen tunnin päästä alle. Ja silloinhan nää niinku nousee pikkuhiljaa tuolta. Niin voi ylemmäs. Silleen se pitäis olla. Eiks näin me? Vai mitä? Mun mielestä nyt kun bananit oli viimeksi alapuolella, nyt toi päällimmäinen tippuu tonne alas ja bananit on nyt tossa. Ne bananit nousee sitten pikkuhiljaa ylös. Näinhän se menee. Voi vitsi, että meni kyllä vähän aikaa tajua. Ei se aina ole niin helppoa. Sitten täällä oli ohjeita kanssa marjat 1 kilo 8-12 tuntia, sienet 1 kilo 3-6 tuntia, hedelmät 2 kiloa. Niissähän me ollaan nyt, niin 11-16 tuntia pitäisi olla. Joo, tässähän mulla on sitten aika paljon tätä ananassiipaleita, 5 purkkia, sitten näitä tonnikala punainen thai curry ja sitten tonnikala teriyaki. Niitä on kumpaakin se, mitäs mä nyt sanoisin. Kumpaakin on 4 kappaletta ja sitten on näitä tonnikalaa tossa öljyssä extralta. Niitä on semmonen 12 kappaletta ja sitten on näitä Heinzin papuja tavallisina tomattikastikkeessa on noin 2 kappaletta ja 2 kappaletta on tommosessa
chilisoossissa. Semmonen retkijuttu setti, mitä mä aion ottaa mukaan. Sitten tuossa vähän karkkia kans niinku mukaan. Varmaan ihan hyvä tollanen suolainen karkki ja souraskalli, tommonen. Että saa niitä mukaan. Sitten on vähän jotain tommosia aakkoset. Herkkuhetki aakkoset. Uusuus. Ja sitten on noita tommosia niinku Meksikon pataa ja Italian pataa, kuupilta. Tossa on noi viime videon kuivaukset. Ja sit siellä on kuivattua sipulia myös. Et siinä on aika paljon kaiken näköistä, mitä sitten voi ottaa tonne metsään mukaan. Aina kun haluaa hilpasta tonne metsään, niin eikö kaapille vaan ja reppuun retkikammat ja lähtö metsään. Tai sitten mä aion ehkä tehdä jossain vaiheessa vielä silleen, että mä pakkaan pari reppua valmiiksi tiettyyn hetkeen varten. Että jos mä haluan kaasukeittimen mukaan, niin mä otan toisen repun. Ja sit jos mä haluan risukeittimen, niin mä otan toisen repun mukaan. Ja vähän silleen niin varautuu, että pystyy nopeasti heittämään ruuat vaan sinne reppuun ja kamat vaan kantoon ja menoksi. Pääsee nopeasti tonne retkelle, niin ihan jees systeemi mun mielestä. Tällainen, niin mun mielestä toi on hyvä, että semmoista ruokaa, mistä tykkää, kuivaruokaa, säilykeruokaa, mitkä säilyy kauan. Ja totta kai sitten, että jos sä menet yhden päivän reissulle, niin sähän voit kaupasta hakea jotain biffiä tai jotain vastaavaa, mikä säilyy se 4 tuntia siellä repussa, niin siitä vaan alkaa paistelee ihan tuorettakin ruokaa. Mutta sitten tämmönen näin siihen myöhemmäksi vaiheeksi, mikä säilyy pidempään. Ei mitään muuta kuin jatketaan kuivauksia ja ne on nyt ollut se pari tuntia tuolla noin, niin käännetään hetken päästä uudestaan ja tolleen, niin kerrotaan sit toi kulunut aika. Ja tää video on kumminkin monen päivän työ, niin kuivataan sit vielä noi mansikat ja sitten noi pensasmustikat. Ja pensasmustikka on sen verran isompaa, niin se ei mene noista raoista läpi. Ja sitten noita vattuja vielä. Niin alkaa ole kaappi kondiksessa. Vähän sitten jossain vaiheessa vielä jotain vihanneksia lisukkeeksi tonne enemmän, niin maustaa ne hyvin ja kuivaa. Ei mitään, jatketaan. Joo, jäi tommonen Pirkan tarna tonne. Jatkettiin tänään kuivaamista. Eilen kuivattiin tonne 12 asti 10 tuntia. Tänään ollaan kuivattu se pari tuntia tossa. Ja täytyy kohta vaihtaa lokeron paikkaa, niin aletaan sit kohta kuivaa noita mustikoita ja vattuja ja mansikoita. Sellaisia on. Ei ne ole vielä valmiita kyllä, mutta vaihdetaan paikkoja taas. Nyt menee tänään vähän helpommin tää vaihtaminen. Pizzatauko. Käytiin tossa
Pizza Expressi Viherlaaksosta hake pizzaa, krapulapizzaa ja mä kuvasin siitä video, mutta se ei jostain syystä, mä en saa sitä kamerasta ulos, et mä en tiedä mikä toho tuli tohon noin. Niin. Täytyy hakea joku kerta toinen tämmönen pizza, tää on niin hyvä, että täytyy esitellä se. Mä käyn varmaan huomenna hakemassa. Niin. Kuivattu noin omenat ja banaanit. Ton näköistä nyt tuli. Pistetään nyt sitten pussiin. Kyllä on hyvä tuoksunen tää banaani. Pistetään ensin nyt nää mansikat. K-menun mansikka. On kyllä hyvä tuoksusi. Siinä olisi nyt kaksi lokeraa mansikkaa, siinä on jonkun verran painoakin. Mustikat. Sitten pikalokero. Vattuja. Pidetään nyt toi sama astemäärä. Nyt odotellaan sit taas ainakin se 10 tuntia. Mitä siinä oli tossa ohjeessa? Katsotaan nyt se. Marjat 8-12 tuntia. Nää meni tossa 3 aikaa tonne kuivuihin. Nää on nyt se 20 minuuttia ollut. Taas jotenkin mä sekoilen tämän kameran kanssa. Mä en tiedä mitä asetuksia tuolta on mennyt päälle. Et ne ei suostu aukaiset tietokoneella. Ja nyt mä nollasin kokonaan tämän kameran asetukset. Katsotaan, että jos se nyt sit lähtisi toimia paremmin. Mut katsotaan kuinka kauan nää nyt kuivuu. No joo, niin nyt se about 14 tuntia noin banaanit ja omenat. Katsotaan, että onko tää. Nää pitäisi kuulemma noiden ohjeiden mukaan. Niin tulla nopeammin. Kun noi marjat, niin näähän on marjoja, niin 8-12. Ainakin 10 tuntia. Katsoo sit vähän miten on kuivunut. Joo, mä otin toisen kameran nyt käyttöön. Niin mä en tajua mikä tossa on. Nyt se ei suostu edes pistää noita tietokoneella noita otettuja kuvia ja videoita. Vitsi menee hermo tähän elektroniikkaan. No, ei voi mitään. Jatketaan. Siellä on vähän edetty jo, vähän alkanut kuivua jo. Mutta se on vähän siinä ja siinä, saanko mä tätä videota nyt tehty ollenkaan, että no jotenkin nyt ei suostu sitten siirtää kamerasta noita videotiedostoja tietokoneelle. Koko ajan tulee joku vika-ilmoitus siitä, että joku sen estää. Mut joo, jatketaan. No niin, 3. päivää mennään tässä näin ja eilen pistettiin nää kuivuun ja se oli sen, mitä se oli, 12 tuntia ainakin eilen kuivumassa ja tänään on kuivattu jo 3 tuntia. Ei ole vieläkään noin vatut ja mustikat, mutta nää mansikat tuli jo valmiiksi, niin tollassi. No. Tollassi. 5 sekunnin sääntö. On kyllä hyviä, maistoinkin jo noit mansikoita, niin oli kyllä.
Mutta ei mitään, katsotaan kuinka kauan näissä menee vielä, että nämä on nyt ollut se ainakin 15 tuntia kuivumassa. Kyllä mä veikkaan, että pari tuntia menee helposti vielä. No niin, siinähän on nyt sitten on pistetty lautaselle ja nää oli kauemmin, nää oli joku 17 tuntia tuon kuivurissa ja sitten annetaan olla vuorokaus pari tuossa lautasella, niin jatkuu sitten toi kuivaaminen huoneen lämmössä. Katsotaan nyt sitten vielä, että pistääkö mä sitten tähän tosta vakuumoinnista sit vielä lisää. Et nämähän banaanit ja omenat, niin nehän nyt oli sen about 14-15 tuntia. Niin. Nää onnistui kyllä tosi hyvin. Oli kyllä hyvän makuisiakin. Pistetään sitten jossain vaiheessa pussi kiinni ja talteen. Niin nääkin marjat sitten tulee käyttöön sitten tuolla varmasti tuolla puuro-osastolla. Joo, siellä on banaanilastut ja omenalastut uunissa vielä. Mä tein nyt silleen, kun mulla alkoi tosiaankin vähän epäilyttää, niin olis ne oikeesti kuivia. Niin nyt sitten nää nyt ainakin onkin kuivia. Mä pidin noita mansikoita ja vattuja ja pensasmustikoita vielä se 4 tuntia. Mä tein tommosen cocktailin niin uunia ja mä teen näille banaanilastuille ja omenalastuille nyt sama homma, että pidetään ne 4 tuntia vielä tuolla. Jotenkin tuntuu, että kumminkin niin tää uuni on paljon tehokkaampi. Joo. Mut toi selkäkivun kanssa pojasta töistä vähän aikaa ja nyt on ehtinyt vähän miettiä tässä, kun ei pysty oikein istumaan ja sattuu niin jumalattomasti tonne pakaroihin. Ja pystyy tälleen vaan nojatessa istumaan. Joo, niin mä oon nyt vähän miettinyt, että tässä kun makoillut tässä sohvalla ja sängyssä ja ollut toi kartta tossa esillä, niin löytynyt kaikkea mielenkiintoisia paikkoja kyllä tuolta Nuuksiostakin silleen, että on luolia ja kaikkea. Mä voisin aloittaa semmoisen tässä, kun mä paranen tästä näin, niin mennään sit vähän etsimään näitä luolia ja laavuja ja tommosia erilaisia juttuja sieltä. Mutta ei mitään. Se oli noin 16 tuntia ja no ne ajat mitä mä sanoin tossa videolla, ne 17 tuntia oli ne marjat ja hedelmät oli se joku 15 tuntia. Niin kyllä ne tarvii olla kumminkin sitten kuivurissa paljon kauemmin. Varmaan kokonaisaika olisi kuivurissa joku 24 tuntia. Ainakin, mutta sitten kun mun mielestä tuntuu, että toi kiertoilma uuni, kun pistät pellit sinne ja tolleen, niin se on paljon nopeampi. 70-80 toi lämpötila ja kuivuu ihan älyttömästi paljon nopeammin. Et ihan kumpi päivää, mutta kyllä mä tuntuu ainakin tässä, että jatkossa niin taidan vaan kuivata sitten vähän niinku sekä että ehkä katsotaan. Vähän tuntuu, että toi uuni olisi vähän tehokkaampi. Se on vaan, että sit täytyy vaan käyttää niin paljon enemmän aikaa tossa kuivurissa, että toi kuivuri silleen ihan hyvää. Mutta ei mitään. Näihin kuvia tunnelmiin. Se on morjens. Kiva kun katoit tänne asti ja palataan ensi videolla. Moro!